Susanna Tapani, Sveitsin naiset ovat nostaneet tasoa vuosi vuodelta ja ilmeisesti jälleen odotettavissa se tiukka vastus. Joo, Sveitsi ei ole ihan niin tavanomaisen pidettävä, mutta on tosi tosiaan taitava joukkue ja luisteleva joukkue. Jos jopa verrataan Kanadaan, että ei ole pelkästään sama parissa, niin jatkaa katulla sitten laitoa aika hyvin kanssa, että niin kuin kyllä tämä aliarvioida. No, tuleeko Sveitsi-otteluista mieleen jotain erityisiä muistoja? No, yksi mikä jäi mieleeni on tuolla Sotsissa, niin pelattiin alkulokkossa. Sveitsi vastaan tosi tiukka ottelu ja sitten meillä tämä surullisen kuuluisa puoliväli ottelu oli päättynyt niin hyvin ja Sveitsi meni itse asiassa ihan bronssilla ja sitten ehkä vähän kannustettiin niin bronssilla vastaan. Joo, se on jäänyt mieleen ja oli aika tiukka ottelu ja alkulokkossa. Ja oli hyvä joukkue silloin ja nyt tullut sen jälkeen yhden pari, sillä että viitalaji kyllä on tosi hyvä joukkue.